ja testiä. Yksi, kolme, kahdeksan tuolla johtoparilla. Mä rakastan näitä johtoja, saatana kun ne menee solmuun. Yksi, kolme, kahdeksan. Pystyykö näihin luottaa kentällä, kun lähtee? Täällä on 1387. 6. 5. Ei ihan pyöristy. Ja kaipana toimii. Nämä mittarit sitten juu. Ja sitä varten nostin tämmöttä, niin pystyy ihan johdosta oli ampeerit mittaa, jos tarvii. Näin. Joutuu ottaa noin johdot irti, mutta semmoista. Näihin kuvia tunnelmiin.